No niin, morjes ja tervetuloa uudelle videolle. Tää on se jakso, kun lähdetään levyttää tuota runkoa ja sehän on tässä mallissa tällä hetkellä, eli tänne on laitettu nyt noin kellukemateriaalit, mitä sieltä perästä poistettiin, niin tuohon keskilinjalle. Samalla kun mä asennan niitä levyjä, niin mä vedän liimatiivisten massat tuohon päälle ja ruuvilla vedetään ne sitten siihen levyyn kiinni, jolloin ne on siinä niinku roikossa siinä levyssä eikä pyörit tuolla lattialla. Elikkä sitten tuonne penkin alle vähän jo liimailinkin muutaman tällaisen jämäpalan, jota täältä penkeistä irtos. Elikkä ne on siinä liimattuna. Täällä on lämpäri. Oi kun on ihana lämmin. Lämpäri siinä puhaltamassa ja tästä pitää lähteä nyt sitten jytkimään levyä paikalleen. Levythän on tossa. Levyt on siinä ja niistä lähdetään tekemään. Tervetuloa mukaan kattoo videoa ja tästä se lähtee. Joo, alukomposiitin leikkaamiseen sitten suosittelen tämmöstä kuviosahaa. Elikkä, tai pistosahahan tämä varsinainen nimeltään on. Sillä on hyvä tosta vetää tosta viivaa pitkin. Tämmönen väliinformaatio. No niin, nyt olisi eka levy paikallansa. Varmuuden maksimumiksi näköjään. Ja vedin tuohonkin on nuo kitit. Taitaa se vielä olla auki kuitenkin. On sitten, joo, ja kosteita. Tosiaan, eka levy olisi paikallansa. Pikkusen siinä oli vähän taikinointia paikkapaikkaa. Se sai menemään. Kapenee ja tuolta piti vähän tälläkällä avittaa tuota reunaa. Ja sitten tää takalaita vähän aiheutti pientä päävaivaa, että sen sai paikalleensa. Toi tuli nyt ihan semi-ok. Ei se ainakaan vissiin nottaa ympäristöstä. Ainakaan tunnu siltä. Joo. Ei mitään. Tämmönen siitä tuli. Lähdetään liimaa toi Nio ja tuossa noin ruuvit tossa keskilinjalla, jotka veti se styroksin täältä kellukkeella itse. Lähdetään taikinomaan tuo seuraava levy. No niin! Siinä se nyt olisi pieniä putsauksia vailla. Ihan tukevan tuntunen lattia siitä tuli. Tämmönen budjettimalli. Kuva käytettyä levyä. Se on sitä vihreää, mitä se kiertotaloutta. Jotakin. Aika pirhanan mukavan tuntunen on tää lattia kyllä. Kyllä tässä kelepaa seisoskella ja istuskellakin sitten kun penkin laittaa. Mä teinkin jo tuo otsapalakin on tossa jo tehtynä. Ei meinannut malttaa pitää pientä kuvausbreikkiä, mutta siinä on muuten puntari vielä odottamassa. Mä ajattelin, että kun saa alumiinikomposiitit kiinni, niin vois vielä punnata. Jos pitäisi niinku riittää toi vaaka vielä. Alumiinikomposiittia sitten kun käsittelette, niin kannattaisi olla hanskat. Siellä teräviä alumiinipaloja, jotka tekee tällaisia ilkeitä haavoja käsiin. Älkää tehkö niinku minä teen, vaan teen niinku minä sanon. Ei mitään, lähdetään laittaa toi otta kiinni ja virittelemään tota kantta tonne. No niin, ajattelin tästä tällaisen spiikin pitää vielä, vaikka en tota kantta saanutkaan. Eli laitoin toi etulevyn tuohon paikalleen. Se
siinä aika lailla mukavasti. Mutta en lähde hieromaan sitä, että on kyllä sitä mieltä, että näitä ei niinku kannata ihan hirveästi hieroa näitä alukompokohtia, niinku jotain saumoja esimerkiksi tuolta reunoista. Jos sä laitat vaikka se verhoilumaton tai karvamaton, niin ei siitä ole niinku mitään hyötyä. Että ainut minkä kanssa on niinku hyötyä, jotta on oikein niinku vimpan päälle pohjat on eva. Että jos evasta teet, niin sitten vedän ne pohjat ihan minttiin, koska se eva kyllä kertoo, mitä siellä pohjassa tapahtuu. Toki sekään ei välitä noista, jos on niinku nää niinku levyjen reunasaumat on vähän raollaansa. Et sillä kyllä pystyy tommosen peittämään, mutta jos vaikka, sanotaanko nyt vaikka tää levysauma, no tää on melkein eva-tasosta kyllä tää. Ei tää, mutta jos tää nyt olisi hirveä rako tässä näin ja hirveä hammastus vaikka, niin se eva ei sitten kyllä ihankaan tarkkaan tykkää siitä. Että niinku kaikki luukut ja luukun reunat ja saumat, niin niinku pitäisi olla tasaiset. Koska se eva kyllä kertoo tosiaan. Eeva kertoo käärmeestä ja omenasta ja mistä muusta, en minä tiedä. Näillä eteenpäin. Lähdetään tekemään tähän vähän alukompo. Ihan törkeä ikävä tehtävä. Mutta yritetään saada tehtyä. Onneksi tuota levyä on vähän ylimääräistä, jos tulee susituote, niin pystyy vielä fiksaamaan. Tästä taas eteenpäin. No niin, pieni väliklippi ennen kuin lähden sahaamaan. Eli näin mä oon sen piirtänyt tuon keulaa aina tähän. Mä en tee ikään mitään muotteja siihen. Ehkä se olisi parempi tehdä, mutta en tee. Minä en tee. Kuinka likainen mun naama? Aika likaiselta näyttää. No. Niin. Eli miten mä sen teen, niin tuon mittauksen. Niin ensin tietenkin tää lähtöpiste. Mitataan kuinka leveä. Ja sitten siitä mitataan pituus seuraavan tuen keskelle. Ja kuinka leveä siitä on. Ja mä oon piirtänyt tähän tän keskilinjan. Tähän näin. Ja siitä mitataan aina vasemmalle ja oikealle. Eli kun mä mittaan täältä sen leveyden, niin sen puolikasta aina molemmille puolille. Niin saadaan semmonen raaka, että se menee tästä suoralla linjalla, tähän suoralla linjalla, tähän suoralla linjalla, tähän. En tiedä, ymmärtääkö tästä mun sepustuksesta mitään. Ei sen väliä, ymmärtää tai ei. Mutta näin se tehdään. Tai mä teen. Ja nyt jos haluaa hifistellä vähän, niin voi ajaa sillä lailla, että yrittää vähän muka kuvia saada tehdä sen pienen pyöreyden tähän aina. Koska eihän tääkään niinku suorina linjoina mene, vaan se menee tällaisena kaarena. Töitä touhua. Oi voi. No, lähdetään sahaamaan. No niin, ja nyt niin kuin näette, aina käy näin, että se ei oo sovi ekalla kertaa sinne. Niin ei kannata edes tehdä, että se osuus sinne ekalla kertaa. Siinä on varmaan 2 sentin raot siinä vaiheessa. Mutta tähän on sellainen kikkakolmonen meikäläisellä, tällä ihan tavallinen tussia. Tussia viedetään laitaa myöden niin kuin näin. Siinä on vähän jotain esteitä, mutta ei anneta niiden haitata, niin nuon nähtiin, että mistä tarvii vielä leikata. Nyt siellä on viivaa vähän siellä sun täällä. Niitä sitten vaan tuosta pikkuhiljaa kuviosaalla pois, niin kohta se sinne sujahtaa. No niin, katot. Siinä olisi levy vähän niinku hollillansa. Tein siihen jo reijät asiapodalla, että pääsee tekemään sitten luukkujen reijät siihen.
laitoin sen niinku popniiteillä hetkeksi aikaa kiinni, että pysyy niinku paikallaan, saa voi etsiä nää reijät sitten kun nostaa sen ja asentaa ne vaimentimet ynnä muutkin sinne. Mut tämmönen. Katsotaan taas seuraavassa pätkässä, kun saan noin luukureijät tehtyä valmiiksi. No niin. Aika pitkään tuli tehtyä hommia, enkä tiedä oikein mitä mä viimeksi ois selittänyt. Mutta rupee olemaan toi heittotaso aika lailla niinku jiirissään. No, ehkä jiirissään on vähän huono sana. Siinä on vähän. Se on vähän ronskilla kädellä tehty, mutta ajaa asiansa. Täällä on nämä laatikot. Jos tekee laatikoita yleensä, niin ei kannata laittaa näin niinku peräkkäin. Mä nyt en lähtenyt kikkailemaan, kun toi keula nousee tuolta sitten aika jyrkästi, niin ois sen laatikon ehkä vähän edemmäs vielä saanut, että tähän olisi ollut vähän suikaleen, mutta tässä mun käytössä nyt ei tommonen haittaa. Täällä on tätä 2 eri väristä profiilia, eli tällaista tavallista alumiiniprofiilia ja sitten tällaista harmaaksi värjättyä. Niin nää mä ajattelin, että mä maalaan mustaksi niinku nää laatikon reunustot täältä. Tulee vähän saman värinen sitten kuin tästä muovilaatikosta, joka täällä sisällä on. Ja kannet tulee näihin sitten alumiinista ja siihen hyödynnetään sitä alumiinia, jota oli tuossa keskipenkissä ja takapenkissä. Eli taas kierrätetään. Tonne ihan keulille laitoin tonne alukompo alle tolla lailla kulman, niin mä teen tohon semmosen sitten se varmaan matotetaan semmonen pala kans alumiinikomposiittiin, mutta se tulee niinku ruuveilla kiinni, eli sä saat sitten avattua sen ja sieltä voi laittaa sitten piuhoja ynnä muita. Elikkä kun nämä laatikot on tämmösiä poisnostettavia, niin tänne ei tarvinnut mitään putkia laittaa tänne. En jaksanut ruveta nostaa, mutta ei tarvinnut mitään putkia laittaa tonne tason sisään. Ja tason ulkopuolella ne menee noin piuhat sitten tuolla kyljessä. Mä laitan jonkun komeen kourun siihen virittelen, niin se ajaa sen asian. Onko mulla naama taas likaisena? Mutta joo. Mitä muuta? En mä tiedä. Mitä? Tukevan tuntunen. Muutamia niittejä vielä lisätä sinne tänne. Vähän tossa vauhdihuumassa jäi laittamatta. Ja noihin vois tosiaan ne luukun kannet vielä viritellä. Laitetaan ne kuntoon, niin päästään siitä hommasta eteenpäin. Nehän tuloo käytännössä, jos me otetaan tästä hyvä kulma vaan tähän näin, niin ne luukut tuloo siihen niinku. Ja siinä olisi luukun kannet nyt hollillaansa. Elikkä nää on niitä vanhoja penkkejä tai niiden kansia, joista nämä tein. Nää on jotain 3 millistä, aika tukevan tuntusta. Mä epäilen, että tähän isompaa kannattaa laittaa sellainen poikkituki tonne sisälle vielä, ja sen mä teenkin. Ihan vaan varmuudeksi. Tätä on vähän vaikea tässä testata, pitäisi olla joku kaveri tonne takapäähän, kun jos mä menen tohon hyppimään, niin tää keula menee alaspäin. Ei oikein onnistu se homma. Yksi olisi tietenkin, jos tekisi sopivan pituisen puunpätkän tosta kattoon.
niin sitten se ei pääsisi nousemaan. En tiedä. Mutta teen siihen sen tuen kuitenkin. Onpahan sitten varmuuskerronta. Lähdetään tekemään sinne semmonen tohon noin sinne sisäpuolelle. Eli tosiaan kun laatikolla on tämänkin verran mittaa ja tää kansi ei oo niin paksu, niin tämmöisellä pystyy jälkistämään sen kanneen. Eli laitetaan tommonen profiili tohon ja se tulee niinku popniitellä täältä alemmasta paarteista kiinni sitten. Eli kannen puolelta laitetaan popniitit sitten. Pitää vaan porata reijät. Katsotaan kun se on siinä kiinni. No niin ja pädään, se olisi siinä nyt. Eli se on vaan popniiteillä täältä. Tää kannattaa laittaa aika monella, koska se vaikuttaa siihen sen ominaisuuksiin sitten positiivisesti, jos se on usealla kiinni, koska niitä pisteitä, joista se yrittää taittua, niin tulee enemmän. Eli jos se yrittää taittua niinku esimerkiksi reunolta alaspäin, tai no, antaa olla sen selityksen. Laittakaa niitä popniittiä siihen useampi. Mut tästä oli ihan jees. Tää vaan pitää vähän reunoja siistiä, että ei oo niin tervettä. Otetaan tosta virsikirja ja tää rupeaa olemaan tässä näiden osalta. No niin. Tein vielä tähän etummaiseenkin laatikkoon tuen, kun oli putkea, niin ehkä on parempi tehdä kuin manata. Nää nyt vielä näyttää vähän hassulta nämä laatikot. Nää kääntivälit tulee aina säädettyä sitten vasta kun saa sen maton, niin taittaa sen maton tonne laatikon reunoille ja kattelee sillä, että paljonko siihen pitää olla sitä rakoa, mutta ei oo vielä sitä mattoakaan, niin on vähän vaikea katsoa sitä. Enkä edes tiedä mitä mattoa laitan, varmaan jotenkin halavinta, joka tuohon voisi käydä, jonka pystyisi liimaamaan. Se nappulamatto ei ole vaihtoehto, mutta joku sen tyylinen. Katsotaan, mihinkä päästään seuraavaksi. No niin, taas olisi edetty. Tein tällaisia välihommia, mitä jaksanut kuvailla, eli nämä luukun reunat maalaili, eli saatiin siitä vähän samanvärinen kuin tuo muutenkin on. Ehkä olisin näin jälkikäteen ajatellen voinut maalata kyllä kiiltävälläkin, tää matta on vähän tämmönen likasen näköinen. Sitten tuo takalaida, siinä oli se, sieltä näkyy tuolla alareunassa näkyy se viimeinen tukirauta, tämän lattian tukirauta ja sitten muuta kaikkea epämääräistä. On niitä, siellä on se kaivon tulupat ynnä muut ja näin päin pois, niin et sai niinku nätin näköiseksi siitä, niin maalasin senkin mustaksi, kun laidat tulee sitten matolla, niin tulee vähän sillä lailla, että se menisi vähän sillä näin. No näin menisi matto ja siitä vaihtuisi maaliin ja näin päin pois. Semmoista visuaalista silmää siinä. Sitten ne reijät, mitä kaikista popniikkihommista jäi jonna muusta, niin ne kittailin tossa kemiallisella metallilla. Näköjään on vielä vähän kosteahko. Saa antaa vielä hetken aikaa kuivaa. Onko tää tuli? Oh. Laitetaan tuo puhaltaa tonne päin. Aloitetaan sitten vaikka mattotyö tästä kylistä. Eipä siinä. Näillä hommilla eteenpäin ja jäädähän odottaa, koska tulee seuraava video. Ei muuta kuin morjes ja kiitos, että katsoit video. Ciao.